Nyt saadaan Partaveke YouTube-kanavalle kyllä sitten legendaarinen jääkiekko legenda haastattelu. Suuri kunnia saada Timo Nummelin vieraaksi. Tervehdys, Numppa. Moi moi. Impivaaran jäähallilla ollaan ja sä oot just tullut tuosta jäältä vuorolta, niin vielä käy Numppa jäillä. No joo, tällä hetkellä niin maanantai, tiistai ja torstai, että siinä on niin kuin kolme vuoroja ja yksi vuoro sopeisi ihan hyvin, että sanotaan, että vaikka joku perjantaipäivä, niin olisi ihan loistava tai tämmöinen aamu mieluummin. Iltavuorossa mä en niin tykkäkään, että nämä aamuvuorot on hyviä. Okay. Sitten on päivä edes ja kaikki on niin kuin, se tärkein on tehty, niin että on ruumillinen kuntoilu suoritettu. Niin. Veri vettä edelleen jäälle. No joo, mitä sitä lopettaa, kun sitä joskus on niin kuin 1964 aloittanut niin kuin SM-sarjasta, niin ei sitä nyt voi ihan yhtäkkiä lopettaa. Ikäkään tässä nyt ei ole vielä kuin 73, syksy tulee 74, niin näin pystyy ihan hyvin vielä niin kuin jatkamaan tätä, niin luistin kulkee kuitenkin. Ja näkeekin vielä sen, että omat kaverit et pystyy syöttämään lapaa. Niitä menee syötät omille, että ei mene vastustajalle? Menee nyt, totta kai niitä menee, niin kuin aina ennenkin on mennyt vähän vastustajalkin, mutta pääsääntöisesti voi sanoa, että ne menee niin kuin omille. Sanot, että ikä on vain 73, käyn vain 3 kertaa viikossa jäällä. Mahtava asenne. No joo, en mä tiedä. Olen mä tässä nyt käynyt semmoisikin kausi kuin 5 kertaa viikossa. Nyt on vaan siis niinku, nämä on niinku maksullisia vuoroja kuitenkin, niin porukka on vähän niinku sit ruvennut niinku säästämään sit, et ei ole niin paljon niitä vuoroja sit enää otettu. Tämä on tämmöinen, tässä iässä sitten jo vähän niinku tämmöinen, se on harrastus, mutta kuitenkin niinku maksava harrastus, niin ei sit niinku, ei niitä vuoroja niin kauheasti sitten ole otettu. Pakko tähän kysyä, Timo Nummeli, sinun tavaramerkki oli se viulusoitto tuuletuksissa, niin mistä aikoinaan tuli tämä viulusoitto? No yksinkertaisesti se vaan tuli sit, kun mä tein sen maalin, mutta se on jotakin sanotaan sinne 79-80 kauden vaiheella, että ihan tarkka pelikään mä en voi sanoa, että mitä. Siinä on vaan, että kun mä sit vaan tein semmoisen liikkeen ja joku olisi kysynyt, että kun mä vähän niin kuin viheläisin samalla, niin että mikä se kappale, mutta ei mulla ole niin kuin kappale, eikä semmoista ihan semmoista, niin kuin, mä olisin voinut keksiä ihan mitä vaan, mun isä on vanha muusikko eli viulusoittaja muun muassa, että mä olisin voinut siihenkin keksiä, että mä otin sen siitä, mutta ei, se on vaan tullut. Joo. Ja se on vaan niin kuin, siis jäänyt, että kyllähän mulla sitä kysytään, jos mä nyt olen harvaksi jotain kyllä ollut jossain ikämies turnauksissa. Mm. Kyllä sitä vaan sieltäkin edelleenkin kysytään, että soit viulua ja näin poispäin. On se nyt joku saavutus sekin, koska se on Tepsi maalilauluna tänä päivänä. Hienoa, että tämmöisiä oivalluksia on sitten joskus huomannut tehdä ja se on jäänyt elämään, niin ei mitään. Se on erittäin hienoa. Kun tänä päivänä, kun Partaveke käyn selostelleen paljon noita junnupelejä, niin siellä junnut oikeasti soittelee viulua. Joo, kyllä mä olen nähnyt aikoinaan televisiosta semmoisenkin ravikilpailun, niin ohjastaja, kun tuli maali, niin veti pääkatsomme edes, niin istui ja veti ruoskan kanssa sen, tai miksi tämä nyt sanotaan, niin raippan kanssa, niin veti viulut. Et kyllä tämä nyt ihan aika hienoa, kun on nähnyt tämmöisenkin. Kyllä. Miten niin ollaan tosiaan Impivaaran jäähallissa. Tää aikoinaan, minähän vuonna rakennettu, onko sulla muistissa? No, ei, mä menisin kanssa sinne johonkin 80-luvun alku, ei ollut ihan tarkkaan, mutta ruppee olemaan kuulema siihen niinku aikas elänyt, et uutta ne havittelee, mutta kun nämä maksaa nämä jäähallit ja kaikki muutkin hallit niin paljon, niin ei täällä vaan sit ole niinku. Ja jos tästä nyt lähtisi 2 rataa pois tästä Turun jää niin kuin urheilusta, niin se olisi katastrofi. Ei täällä vaan niin kuin ole liikaa näitä jäitä. Joo. Et toi Turkuhalli, mitä mä sanon tuolla Artukaisessa, niin senkin kohtalo on vielä vaakalauralle, että mitä siitä niin kuin tapahtuu tässä tulevaisuudessa, kun sitä iso halli nyt kaavaillaan tuonne rautatieasemaan.
päälle jonnekin, niin en tiedä mitä tässä sitten. Ja mitä näin sitten, niin nämä on sitten tämmöisiä niin kuin aika seläneet nämä hallit, mutta toimivia ne kuitenkin. Kyllä, toimivia niin. Edelleen, että tietenkin vähän päällepäin on ränsistyneitä. No on se vähän, mutta tämä käy tämmöisiä ränsistyneitä äijiä. No elähän ne mitään, timpaa vielä huippukunnossa. Joo, mutta sopii ihan hyvin niin ränsistynyt halli ja ränsistyneitä äijiä, mikä yrittää pitää niin kuin kuntoilu yllä ja näin poispäin. Ei hienoa on, kun tämmöinenkin on. Tästä on lyhyt matka mullakin vielä, niin puoli kilometrin matkaa kotiin, niin tämä on loistava paikka. Niin. Tosiaan viulusoittaja sulla se legendaarinen. Ja sieltä löytyy myös semmoinen, tehän saitte pelata poikasi Petterin kanssa. Oliko näitä pelaista TPS vai Kiekko 6-7, niin yhtä aikaa pakkiparina? No, mä pelasin Kiekko 6-7, pelattiin Petterin kanssa, mutta sitten oli se 1993, niin pelattiin oikein liigaottelu. Mä olin silloin jo sit 45-vuotias. Joo. 6 vuotta viimeisestä liigaottelusta, niin sitten tuli vaan yksi äkkiä tuli kutsu, että nyt tarvitsisi mennä tuonne, mä sanoin edelleen Turkuun halliin, niin. Ottaa varusteet mukaan ja siellä on Tepsi-harjoitukset. Ja mä ajattelin, että mikä tämä nyt on, että minkä takia mä nyt sinne menen. Ja, no menin sinne ja pisti sitten, niin kuin siellä on aina semmoinen kakkoskoppi, ainakin siihen aikaan oli, mihin tämmöiset ylimääräiset ja loukkaantuneet ja tämmöiset pelaajat, mitkä niin kuin ottaa vähän rennommin sen harjoituksen. Mm. Niin mä vein vehkeet sinne, niin oliko se nyt Virra Antta, kun tuli muistaakseni ja sanoi, että hei, et sä tänne koppiin tule, sä tulet tonne ykköskoppiin. Ja sinne mä menin ja siellä oli paikka laitettu mulle. Ja mä ajattelin, että asia selvä, että tää on nyt tämmönen joku show tässä menossa. Sitten oli Tepsi Kalpa peli niin mä olin siinä sit avauskokoonpanossa sit kans. Ja Petterihan pelasi silloin Smirnovin kanssa, niin kuin muistaakseni pääsääntöisesti pakkiparina. Ja mä olin sitten tässä pelissäkin, mä olin Kiprusovin kanssa. Mutta sitten kuitenkin pelattiin, sit montakin vaihto tuli siihen, että pelattiin parina. Ja, joo. Ja ei mitään. Täydet minuutit, täydet vaihdot ihan loppuun asti. Ja viimeisen 5 minuuttia mä yritin mennä vaihtoon, niin Koivu Jukka on siellä ison käden kanssa ja näyttää, että ei kun takas vaan. Ja, mä olin aivan puhki, mutta veri sen pelin loppuun ja 7000 ihmistä, vähän ylikin oli siihen aikaan, kävi yleisökin vielä, tein kunniakierroksista pelin jälkeen ja sitten oli lehdistötilaisuus, niin Kapaisen Hannu oli silloin Kalpaa valmentaja, niin tarjosi sitten jo sopimustakin, mulla jo Kalpaankin, mutta en mä siihen tarttunut sitten. Jatkoin kiekkoon 6-7 se loppukauden sitten. 6 vuotta oli edellisestä liigapelistä. Kyllä. Ja 45 vuotta ikäinen. Mutta mä olin kuitenkin pelannut niin kuin kiekko 6-7. Se oli Tepsi Varmi joukkue silloin ykkösdivisiona. Ja varmaan Koivu ja siis toi Jursinovi oli katsonut niin peleet. Ja toi kykenee ja pystyy pelaamaan ja pysyy mukavia. Niin sen takia ne sitten niin uskasi ottaa mun sinne liigapeliin mukavia. Kyllä. Tosiaan sulla pojan poika, eli Petterin poika, Rene pelaa kans jääkiekkoa ja tuossa olinkin selostelemassa Oulussa, kun se oli TPS:n, oliko P-junut U18 joukkueessa pelaa, niin kuinka paljon tulee seurattua sitten niitä pelejä? No kaikki pelit, mitä on esimerkiksi täällä just Impivaarassa, niin kaikki tulee käyty katsomassa ja sitten on se loistava palvelu, tämä Leijona TV, niin mullakin on se sovellus ja ne kaikki vieraspelit tulee sitten katsottu tietenkin telkkarin kautta. Joo. Ja ihme ja kumma kyllä, että se numero 3 siellä viilettää edelleenkin. Ja siinäkin on semmoinen oma tarina, että mun paita on tuo Turku hallissa niin kuin jäädytetty. Joo. Mut siis käyttöoikeus on Petterillä. Joo. Ja mä toivon, että joskus, jos niin hyvin kävisi, että hommat etenisivät, että Rene pääsisi niin kuin liikaa, niin mä toivon, että se 3 olisi sit edelleenkin silloinkin käytössä. Kyllä. Mutta meillä on näitä paidanjäädytyksiä ollut, niin Petterilläkin on paita jäädytetty Lukannos. Okei, okay, joo. Mutta siitä on nyt niin kuin vähän ollut harvakselta juttu, että en mä tiedä, mahtaa kaikki edes tietää. Että se on jäävitetty. Niin, no, mutta... Niin, ei sitä paljon ole varmaan täällä kirjoiteltu. Mutta tämmöinenkin on tapahtunut. Joo. Petteri valmentaa nykyisin. No nyt on Norjassa. Ja siellä on playoffsit menossa ja nyt voittivat eilen 5-1 Vålerenge, semmoinen joukkue.
mikä oli sarjas vitosena, ja Sturhamari, missä Petteri on niin valmentajana, oli seitsemäs. Okei, eli ne voitti. Ja ne voitti nyt sitten niinku otteluvoiton 4-2. Oho, kato. Ja tota, noin, meni veli eri. Jatkavat nyt sitten niinku eteenpäin, mutta vastustaja ei tiedä vielä, kun siellä on semmoinen systeemi, että kärkijoukku, eli siellä on Stavangeri ykkönen, niin se saa valita nyt niinku mun käsityksen mukaan huonomman jatkon pääsiä. Sieltä vastustajaksi. Niin, vastustajaksi. Joo, joo. Mä en, sitä kun mä pistin Petteri sit pelin jälkeen viesti, niin Petteri vastasi sanoi, että ei tiedä vielä mikä on vastustaja, koska se Stavangeri saa valita sen. Että se voi olla, että se on heidän joukkueen mahdollisesti, niin, koska he oli seitsemäs ja mä en nyt kaikki muut niin tarkkaan kattanut. Että. Mut tämmöstä. Mutta kiekkoa se on. Jääkiekko se menee, ettei nyt oikein mitään muuta. Käyt mutta itse hallilla 3 kertaa viikossa. Niin, sitten kattelet, ja sitten kattelee telkkarispelejä. Lapsen lapseen Reneen pelejä kattelet. Ja sitten kattelet vähän Norjan sarjaa, kun niin, Petteri valmentaa. Niin, ja oltiin me nyt viimeksi katsomassa täällä, kun oli viimeinen runkosarjan peli, niin oltiin Kärppiä vasta Tepsikolla. Okei, niin oli silloin katsomassa. Ja mutta. Ja nyt alkaa nämä playoffsit, mutta nyt ensimmäinen tarvitsisi saada liput siihen playoffsiin peleihin. Saa nyt nähdä. No kylläkään luulis, että TPS-legendalla viulunsoittaja Nummelinilla olisi kausikortti. Hei, kaikki muukin luulee, että tota, noin, niin mulla on niin kuin etuoikeus tuonne hallin pääseminen, mutta kyllä se kuulee vähän on niin kuin kiven takana, mutta toivotaan nyt. Että minkä nostat tuota, noin, niin urasi huippuhetkeksi, Timo Nummeli? Mikä on semmoinen päällimmäinen, mikä tulee ensimmäisenä no, mieleen? Ei. Kyllä mulla tulee se ilman muuta tota, noin, tämä 9-3, niin en mä voi niin kuin sitä sivuuttaa millään muotoa. Että kyllä se on niin kuin se se ykkönen, että semmoinen vielä, sanotaan, että näitä niin kuin lopettamishommia niin kuin oli erittäin hienoa toi Vaasakin, että siellä Virtanen ja Priska, Filip, niin oli loistava. Mä katsoisin sen koko homman, kun pelin jälkeen niin kuin vaasalaiset juhlit, niin kyllä mä kans sitä, että se oli mun niin kuin lopettamishomma tämä 45-vuotiaana. Niin, sait vielä niin kuin niin, mahdollisuuden. Niin, sanotaan 7000 ihmistä oli tuolla Turkuhallissa, niin kyllä mä pidän sen, että se on niin kuin, onhan niitä sit muita, on Helsinki MM-kisat 82 ja kaikki tämmöisiä, ja 76 tota, Suomen mestaruus, ja onhan näitä kaikki tämmöisiä, mutta kyllä se ykkönen on nyt se 93, ei siitä pääse yli eikä ympäri. Mistä se aikoinaan kaikki alkoi? Mistä se alkoi aikoinaan sulla se, että susta tuli jääkiekkoilija? No joo, no. Se alkoi varmaan ihan yksinkertaisesti koulusta. Joo. Meillä oli niin hyvä tota, noin niin semmoinen kannustava, ei ollut ihan voimisten lopettajakaan, vaan oli entinen koripalloerotuomari. Ja se kannusti kuitenkin niin kuin silloin siihen aikaan niin kuin tähän, sanotaan urheilun pariin. Olihan mun jalkapallo ja sitten oli jossain vaiheessa yleisurheilu ja näin poispäin. Mut jääkiekko valikoitus sitten kuitenkin sit ykköslajiksi taas. Et, tota, Mut koulu mä niinku lasken ja sit asunut aina niin lähellä tämmösiä legendaarisia urheilupuisto muun muassa, niin asuttiin ihan tota noin niin 100 metriä oli niinku oli helppo lähteä sinne. Oli helppo mennä sinne hyppäämään seivästä ja juoksemaan ja hyppimään ja kaikki tämmöstä ja et ihan yksinkertaisesti näin. Seuraatko muuta urheilua kuin tuota? No joo, kyllä mä nyt semmoinen penkkiurheilija olen, että kyllä kaikki kisat, mitkä nyt vaan telkkarista tulee, niin ne pyrin katsomaan. Ja jos NHL-pelejä ja yleensä, jotta näitä jalkapalloa tulee, niin kyllä mä olen ihan kaikki ruokainen. Olympialaiset oli vasta, katsoitko? No joo, niitä tuli katsottu. Ei nyt ihan aamuyöstä sitten herännyt, mutta sitten katsoisi ne kaikki koostelähetykset ja tämmöiset. Monipuolisesti sanotaan. Niskasen hiihot ja kumppu. No joo, kyllä niitä sit tuli nähty. Jos ei niitä sit nähnyt, niin oli kummaa kyllä. Niin monta kertaa tuli, että oli pakko katsoa. Joo. Kiitos oikein paljon Timo Nummeli, että sain sut tähän tota, noin, haastatteluun. Ja mehän ollaan vanhoja tuttuja tuolta, oltu puhelinyhteydessä joskus ollaan aikoina. Ollaan monestikin niin oltu puhelinyhteydessä. Kiitoksia siitä, olit iso tota, noin, juttukaveri silloin aikana. Joo, ja sä olit erittäin viksu. Jos mä sanoisin, että mä haluan nyt nukkua, niin partaveke antoi kyllä nukkua. Mä nostan hattua, että mies on tota, noin, miehistynyt. Joo. Niin. Kiitos sinun. Ole hyvä.